Vihdoinkin, saatana. Tää taso alkoi vähän vittuilee. Mä aloin kuolee vähän erikoisessa kohdassa, vaikka mielestäni osasin ne hyvin, niin kuolin silti. No okei, vaikka tuossa raketissa on tollasessa. En ymmärrä miksi. ...1162 yritystä, mutta tätäkin tasoa mä oon harjoitella joskus kauan sitten. Silloin kun minä vielä pelasin 60 hertsisellä näytöllä. En tiedä onko niitä tasoja täällä. Hei, oliks tossa joku? Paska. Niin että... Joku jos 1162. Tässäkin osa on vanhoja yrityksiä, niin varmasti ehkä oikeesti joku... Tai nyt meni ehkä joku 1000 tai 800 yritystä. Sitten kokonaisuudessa ehkä joku 3000 voi olla yrityksiä. Ai niin, ja muuten. Muistin, että kun mä otin kaikki kolikot, pääsin tänne listalle. Haistakaa vittu.